Päivää! Mitä Sokrates? Ihan hyvää, Lakes. Mitä sinulle kuuluu? Ihan tavallista, kiitos. Minä tässä pohdin. On siis ensin yritettävä sanoa, mitä urheus on. Sen jälkeen tarkastelemme, millä tavoin nuoret miehet voivat omaksua sen. Ja missä määrin se on omaksuttavissa harjoituksen ja opiskelun avulla. Mutta yritän nyt vastata kysymykseeni. Mitä urheus on? Hyvänen aika. Sehän on helppo sanoa. Jos joku tahtoo pysyä rivistössä paikallaan, pitää puolensa vihollisia vastaan, eikä lähde pakoon, totta kai hän on urheilija. Tarkoitukseni ei ollut kysyä sinulta vain jalkaväen sotilaiden urheudesta, vaan myös ratsuväen sotilaiden ja ylipäätänsä kaikkien sotilaiden. Eikä vain sotilaiden, vaan myös niiden, jotka osoittavat urheutta meren vaaroissa. Jotka ovat urheita sairauksien ja köyhyyden keskellä. Ja poliittisessa elämässä, eikä edes vain niiden, jotka suhtautuvat urheasti tuskiin ja pelkoihin, vaan niidenkin, jotka taistelevat urheasti haluja ja nautintoja vastaan. Pysyen paikallaan tai paeten niitä, onhan toki niitäkin, jotka ovat urheita tällaisissa asioissa. Varmasti on. Kaikki nämä ovat siis urheita. Toiset heistä vain osoittavat urheutta nautintojen, toiset tuskien, toiset halujen. Toiset pelkojen suhteen. Toiset taas osoittavat samojen asioiden kohdalla pelkuruutta. Niin. Kyllä,